No niin, moikka rakkaat muksat, tervetuloa uuden GTAV-roolipelivideon pariin, mutta ennen kuin mennään GTAV-roolipelivideoiden pariin, mennään käymään kalassa. Nimittäin useat nuoret herrasmiehet siellä ruutujen takana oli toivonut tämmöstä kalastus-vlogia. Ja nyt lähdetään käymään kalassa Pasasjärvellä Fajan kanssa ja katsotaan, että tuleeko sieltä kalaa. Faija kävi eilen laittamassa verkot illalla veteen ennen kuin mä tulin tänne. Ja nyt kello on jotain 10 aamulla, niin lähdetään katsoa, että onko meillä kalaa. Ja jos meillä on kalaa, niin ehkä tänään vielä syödään sitten kalaa, mutta katsotaan. No niin, ja sitten hypätään tänne meidän luottoratsu Mitsubisin kyytiin ja lähdetään kattelee, että minkälainen meininki. Ja tämähän on tosiaan automaatti. Löytyy täältä pikkulaatikot ja sitten myös takapyörän lukot. Niin tällä pääsee ihan mihin vaan. Ja tässä on vinssikin tuolla tommonen, mikä nyt on takaluukussa. Asennetaan sit tuolla tommonen palkki, mihin se tulee sokan kanssa kiinni. Niin sit jos ei pääse, niin pääsee ainakin takaisinpäin. Ainakin jonkun matkaa, jos puita löytyy tai jotain muuta, mihin sen vinssin laittaa kiinni. Katsotaan, onko poroja täällä tiellä vai ei. Syödäänkö tänään poroa vai kalaa, niin selviää kohta. No niin, saavutaan tänne järvelle ja tosiaan täällä oltiin viime yönä katsomassa noita revontulia, mitä mä laittoin tonne Instagramin puolellekin. Ja jos et seuraa vielä Instagramissa, niin tässä on mun Instagrami, niin menkääs seuraamaan. Niin siellä näkee aina ennakkoon näitä juttuja sitten. No niin, nyt ollaan täällä Pasasjärvellä. Ja tosiaan täällä me oltiin katsomassa eilen revontulia. Ja oli kyllä todella upeet. Voin tähän laittaa muutaman kuvan tosta viime yön revontulista. Ja mitäs joo? Täällä näyttää tällä hetkellä. Harmi, että unohdin ton kännykän tonne mökille, niin olisin ottanut muuten tästä muutaman IG-storin, mutta nyt jäi ottamatta. Eli tää on vähän niinku tämmönen ensiesitys, kun katsotte tätä videota. Jos niitä kattoo, kun vettä satanut. Vesitasohan toi jo. Tuetta kiitää. Ihme, tossa on tommonen pykälä. Semmonen, että pitää löytää oikea kohta, että se toimii. Vähän urheilujuomaa. Niin urheilullista hommaa tää. Urheilukalastusta.
kyllä pirun kirkas vesi, kun näkee niinku ankkurin tonne moneen metriin. Jos aurinko paistaisi vielä. Niin. Taitaa vähän huonosti. Mä nyt ihmettelen, jos ei tää mitään. Nämä yksinkertaisesti nämä 4-5 verkot vaan liian harvat tänne. Monesti porukka 3-5 pyytää. Tulee sieltä 1 kala sentään. Yksi siika. Siika on kala. 2 kilon siika. Verkot solmus. Yleensä käy. No kyllä huonosti on kyllä. Sulla on just ahvenia joku päivä tässä. Oli niin helvetissä, mutta ne on paskamaisia kun ne. Tuossa on siika. Toinenkin toi jälkeen. Tää on 1. No joo, ahven. Ei oo kiva nää ahvenet. Nyt mä ne saada pois verkosta. No, pääsee pienellä perkaamisella kaloon. Niin syvään, niin tulee niin pystyssä tää verkko. Eiköhän se revon tulet, kun pelottanut nuo kalat ja arakset. Tuossa on joku kala. Siika. Vähän iso. Miten se täältä saisi?
sitä murjomaan. Ei se kauan mennä. Kyllä se taisi nyt se taimen jäädä saamatta. Näin se vaan on, ettei täällä muuta ole. Eli saalis oli 3 siikaa ja 1 ahven. Vai se on 30 senttiä? 40 senttiä. Eikö nää ainoat verkot kun oli? Täytyy kyllä yliasteessa jotenkin. Mikä? Eiks me tuolta tultu? Onneksi olen kuskina. Taisi väärällä rannalla. Tässä melkein liikaa. Kun sen takia mä menin vähän tonne päin, että kuitenkin vie tonne vähän. Se on hyvä tää, että tää pysyy itsestään, ettei tarvitse pitää. Paitsi jos putoo veneestä, niin se ei käännä. Ei tekee ympyrää vaan erantaa asti. Kääntyi näköjään. No, tämmöstä on. Kiville. Tämmöstä se on. Kaikkeni tein. Ylös niin mä teen näin. Näin. Sä nostat sitä. Tulee kevyesti. Tuo onkin hyvä kikka. Jos se puolittaa sen paikan. Niin kyllä. No niin, siinä on teille lapsille vinkki. Jos venettä ei jaksa nostaa, niin juure ympäri ja sitten vaan vetää sen tuolta kireeksi ja sitten nostaa tästä, niin puolet kevyempi. Tässä tiedätte. Kyllä pirun kirkas tää vesi. Se on niinku tosi kirkas. Edes kalakuoret tossa. On se vähän pientä mätiä. Kyllä. Ne otan se kuli. Siitä saa tehtyä. Sitten noin pikkukalat syö noin mätimunat kyllä mielellään.
Oikein pois, niin suolaantuu vähän paremmin läpi. Noin. Siellä ne on jääpullojen joukossa. Pikkanen riittinen. Siellä on sit se yksi pikkupuu, mikä puun taakse. Ei oo mitään pikkupuita kuule. No se jännä, kun näissä isommissa autoissa niin nuo peilit on, että niistä näkee jotain, kun sitten on joku niinku Mersukin. Helvetin huonosti siitä näkee peileistä. Lähdetään vielä testaamaan toi Mitsubishin perä, että toimiiko se perälukko. Mä tämmösen hiekkakuopalle kokeilemaan asia. Se on helppo kokeilla näin, kun ajamme tänne hiekkakuopalle. Ajamme ympyrää tässä näin. Sitten ajetaan tosta vaikka pikkulaatikolle ympäri. Pitäisi mennä normaalisti. Menee täysin normaalisti, eiks mene? Ja sitten nyt jos laitetaan tuota lukko päälle ja lähdetään ajamaan. Nyt sen pitäisi niinku kyllä se kato murtaa, kuulet. Kyllä se pitäisi toimia. Kyllä se kato hypyttää. Se on sit vaan se merkki vaan. Joo, kyllä se kato, kyllä se. Vai onko se sitten, että se ei pysy kun toi valo ei sammu, niin vai eikö siellä riitä sit se paine, että se ottaa kiinni ja ei ota? No kyllä se hypyttää kyllä niinku huomaat. Niin. Kato, kyllä se ainakin on vetänyt ton. Kyllä se varmaan toimii. Ainakin osittain. No kyllä se ainakin tuon koko matkan. Mä käyn oikein katsomassa tossa pihalla vielä. Annetaan tosta päälle. Kun tosta näkee, niin kyllä se on se kyllä murtanut tän koko matkan. On se kyllä koko matkan kyllä vetänyt tää sisärengas. Näette. Joo, noin se voi testata, että toimiks lukko vai ei, koska silloin kun se on niinku tasauspyörästö, niin oikea pyörä pyörii nopeammin, sisäpyörä hitaammin, se ei tee jälkiä, mutta sitten kun on lukko, ne pyörii yhtä nopeasti, niin kun teet ympyrää, niin silloin toi sisärengas niin sutii, jarruttaa ja kyllä se toimii, kyllä se toimii. Onko se Jerry? Onko se Jerry? Onko se Jerry? Onko se Jerry poika? Häh? Onko se Jerry poika? Kiitos.
Ole hyvä. Hieno.